No niin, terve taas. Puhutaanpa seuraavaksi vähän lauluharrastajien yleisistä tekniikkaturahduksista. Yeah! Ekana meillä on vuorossa hengitys. Eli hengityshän on välttämätöntä elämisen kannalta ja myös laulun kannalta. Laulussahan keuhkoista tulevalla ilmalla värisytetään äänihuulia ja tämä sitten muuttuu ääneksi, joka suusta kajahtaa ilmoille. Kaikki lähtee hyvästä hengityksestä, eli jos se hengitys ei pelaa, niin isoja ongelmia tulee olemaan kaikissa muissakin laulamisen vaiheissa. Kun hengitys saadaan toimimaan hyvin, muukin laulu helpottuu. Yleinen ongelma, mihin törmään itse harrastajien kanssa, on se, että kun laulu lähtee, niin se valmistautuminen näyttää tältä. Eli hartiat nousee, rintakehä nousee ja tämä asento ei ole kovin rento, eikä siitä ole kovin hyvä, eikä mukava lähteä laulamaan. Eli mitä täytyisi sitten opetella on se, että hengitetään enemmän sinne keuhkojen alaosiin. Tämä on niin sanottua lepohengitystä, kun sitten taas tämä toinen vaihtoehto on pintahengitystä, johon yleensä päädytään silloin, kun ollaan stressaantuneita tai jännittyneitä. Silloin, kun laulaessa käytetään lepohengitystä, eli hengitetään sinne alas, sitä ilmaa on helpompi hallita ja se riittää paremmin ja ei tule tätä jäkittynyttä tilaa heti siihen niin kuin laulamisen alkuun. Yeah! Suosittelen harjoittelemaan tätä peilin eessä. Eli voit laulella biisejä ihan normaalisti, mutta kiinnitä huomiota siihen hengittämiseen. Yritä hengittää mahdollisimman paljon ilmaa sinne keuhkojen alaosiin. Anna keskiruumiin levitä ja vatsan pullahtaa ulos. Ja vältä sitä, että tulisi se huono hengitys, jossa hartiat ja rintakehä nousee. Voit myös kokeilla, että miltä tuntuu hengittää tähän pintaan tai sitten tänne alas. Silloin kun se hengitys pelaa peilin eessä, ei pitäisi paljonkaan näkyä liikettä tässä yläruumiissa. Kannattaa myös valita helppoja biisejä tähän hengityksen treenaamiseen, koska mitä hankalampi biisi, niin sen vaikeampi on sitten keskittyä siihen itse asiaan, kun on vaikeita melodioita ja rytmejä ja muita. Tää voi äkkiseltään tuntua aika sellaiselta triviaalilta, että kaikkihan nyt hengittää osaa, mutta totuus on, että ei osaa. Laulamisessa se on tosi olennaista ja huono hengitys luultavasti pilaa sen lopputekniikan myös aika tehokkaasti. Kaikki helpottuu, kun hengitys pelaa. Eli ei muuta kuin treenaamaan.